Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla me avataan OnePlus 8 Pro -puhelin. Ihan tähän heti alkuun mä sanon, että tää ei ole kaupallinen yhteistyö. Jotkut on varmaan siis nähnyt, että mä oon arvostellut jo tämmösen puhelimen ja ihmettelee sitä, että miten mulla on tämmönen puhelin taas tässä pöydällä. Niin tosiaan ihan omilla rahoillani olen ostanut tämän puhelimen. Ja en ole saanut minkäänlaista alennusta tästä. Ja siinä kun sain käyttää sitä OnePlus 8 Prota ja arvostelin sen, niin rakastuin siihen puhelimeen niin paljon, että kun lähetin sen takaisin OnePlusalle, niin totesin tuohon OnePlus 5T:hen palatessani, että pitäisiköhän semmonen sitten kuitenkin ostaa myös itselleen. Elikkä en ole saanut tätä ei-alennuksia. Ihan omilla rahoilla on ostettu. Mutta tää on tämmönen lyhykäinen video, koska mä oon tosiaan tästä arvostelua jo tehnyt. Niin avataan nyt vaan tää paketti sitten tässä. Tää on tosiaan tämmönen punainen paketti. Siinä lukee kyljessä, jos tarkentas. Tuollai, että on kyseessä on OnePlus tosiaan. Tämmönen punainen paketti niin kuin OnePlus on. Noin. Tämmönen peruspaketti. Siinä heti ensimmäisenä tulee puhelin. Se silloin niin kun tuli 5T, niin mähän tein tämmösen samantyylisen videon tuonne Peliturbiinin kanavalle. Silloinkin ostin itse omilla rahoillani sen. Niin silloin jo mietin, että aika kova laittaa se heti tähän kanteen, mutta tääkin on tässä vissiin aika kovasti upotettuna kiinni, että ei pitäisi sillai lörpähtää vaan käsiin tästä tipahtaa, jos ottaa vähän voimalla. Pakattu. Pahvikehikko. Täällä on lappusia. Tarroja, lisää lappusia, simmityökalu, sitten silloin siinä 5T-videossa myöskin arvostelin sitä, että kun useimmat arviovideot oli niitä mediakettiversioita, niin niissä hirveän harvoin kukaan sanoi, että se mediakettiversio sisältää vaan niitä ekstra näitä suojuksia, mutta tää näyttäisi nyt samalta paketilta kuin se mun sama mediakitti tai medialle lähetetty versio. Elikkä siinä oli ihan samanlainen tämmönen läpinäkyvä suojus. Eli tää ei eroa millään tavalla tää kuluttajapaketti siitä, mikä mulla oli arvostelussa. Ja nykyisin myös aika hyvin kyllä kaikki mediat myös kertoo, että jos kyseessä on mediakitti, se on mun mielestä ihan hyvä. Sitten peruslatauspiuha. Löytyy täältä. Samoin laturi. Tosiaan sain silloin testituloksissa, että noin 20 minuutissa vähän reilussa, niin akku lataantuu kyllä jo hyvän verran. Sitten täällä paketissa ei olekaan muuta. Puhelin on tosiaan tämmössä suoja paketissa. Ja tosiaan siinä se nyt sitten on. Katsotaan lähteekö päälle. Hyvin lähti päälle. Tää on tosiaan nyt taas se halvempi malli. Mulla oli sitä VT:stäkin se halvempi malli. En viittynyt maksaa 100 lisää siitä, että saan eri värisen. Olisin halunnut sen vihreän. Mutta en 100 viittynyt maksaa. Toki siinä olisi saanut sitten enemmän keskusmuistia ja tallennustilaa, mutta silloin kun tuli mulla testissä, niin totesi, että tämä 8-giganen malli riittää mulle ihan hyvin ja en tarvii sitä 12. Säästin sitten 100 sillä. Mutta tästä tosiaan voidaan alkaa asentelemaan tätä
Tässä ei ole mitään ihmeellisyyksiä. Hyväksytään käyttöehdot, jotka me tietenkin luettiin. Ei haluta olla missään mukana. Nyt ei ole SIM-korttiakaan tuolla ja seuraavaksi kysytään, että mihin verkkoon laitetaan. Noin, se meni sinne verkkoon. Nyt se tarkistaa, jos on päivityksiä. Tähän on mun mielestä Android 11 beta tullut jo, eli pääsee testailemaan sitä. Mutta en tämä avausvideo sen ihmeellisempi oo. Ajattelin tehdä, jos jotakin kiinnostaa, että minkälainen se on ihan kunnon paketti, kun se tuolta kaupasta tulee. Mutta ensi videoon pariin taas. Se on moi moi!